No? Sanokaa ne edes jotain. Onhan toi sun uusi lukki aika erilainen. Erilainen. No niin, eli tää on ihan hirveä. No ei toi oikein sua. Sannikin saattaa vähän ihmetellä, kun sä oot muuttunut hipsteriksi yhdessä yössä. Mä sanoin, ettei tää toimi. Jos se Mimmi tykkää indie-pelleistä, niin tää on varmasti paras tapa iskeä sen. Aiotko luovuttaa nyt jo? No en. No sit vähän asennetta. Sannin pitäisi ihastua Taleen sellaisena kuin se on. Eikä minkä feikki Talee. No samaa mieltä. Sitä paitsi hipsteriys ei ole pelkkä ulkonäköjuttu, vaan siihen liittyy tietyt aatteetkin. Hipsterit on mitään muut kuin ironisesti trendikkäät pikkuapinoita. No ja sä teit musta sellaisen. Se hei, kiitti tosi paljon. Siinä tuli vaan läppä. Ihan fiksu porukka ne on. Et mitäs mentäis päivittää sun Facebook-profiili hipster-aikaa? Pitikö toikin nyt muuttaa? Ei kukaan katuuskottava hipsteri kuuntele mitään räppiä. Se on mitään niinkään marginaalimusaa. OMG London. Kelluvat rusinat, launa. Mitä nää oikein on? No just tämmösen luukiobändillä sä teet vaikutuksen Sanniin. Sä saat ihan uuden identiteetin. Ja ruokavalio. Moni noista hipstereistä on kasvissyöjiä. Sale rupee mitään pupuruokaa syömään. No sähän Sale ruppeet, jos sä haluut Sannin. Niin hei, sä voit syödä makkaraa sit salaa koton tai jotain. Ai niin, mä melkein unohin. Sun on pakko kasvattaa semmoset sairaat, ironiset hipsterpuikot. Vai kasvaako sun viiksi? Älkää nyt naurako, tää on vakava asia. Tästä kun opettelet vielä parit tiukat hipster-faktat huomiseksi, niin Sanni on kuin sulava sun käsissä. Monelta sä heräsit tänä aamuna meikkaamaan? Niitä rusketusrajoja. No, onneksi häipyi yön aikana. Kiitti kun autoit. Ei mitään. Tänään sä oot muutenkin ihan niinku eri tyyppi. Siis, tämähän on mun normityyli. Se aiempi oli vaan semmonen ironinen testi. Ironinen testi. Päätin kokeilla, että miltä tuntui mennä hetken aikaa massan mukana. Ja vaikka tosi narttavaa se nyt olikin. Tänä aamulla mä oon kuunnellut pelkästään kelluvia papanoita ja miumaalta. Siis ai mitä? Niin, siis ne on sellaisia indie-bändejä. Aa. No, toi Miumaa kuulostaa kyllä jotenkin tutulta. Onko se Lontoosta? Joo. Mä tutustuin niihin, kun oltiin keikalla yhdessä pubissa. Tää. Siis onko sulla bändi? No siis oli. Sitten se lähti menee liian mainstreamiksi ja mä en saanut enää mitään kiksejä siinä. Niin mä lopetin. Okei. Mut hei, puhutaan lisää ruokikseen. Ei kyllä pysty. Tän koulun kasvissafkat on aika syvältä. No, ei väkisin. Moikka. Urpo. Olis mun baby ikävä? No oli. No hirveä. No mitäs? Saaks meidän hottis sovittua Sanninkaan treffit? Älä nyt sano, että sä oot taas munannut kaiken. Alku meni ihan lupaavasti. Mutta? Mä olin niin aivopesty niistä sun hipsterifaktoista. Kun se pyysi mua syömään, niin mä kieltäydyin. Siis sä teit mitä? Yritin tuoda ilmi sitä, että mä oon kasvissyöjä. Ja sit mä menin haukkumaan koulun kasvissafkat. Eikö sulla mitään tilannetta jo? Jos muija pyytää sua syömään, sä meet syömään. Pakko kyllä sanoa, että aika loukkaavaa kieltäytyy. Sanni varmaan luuli, että sä keksit vain jonkun tekosyy. Sä et vissi edes ite taju, kuin turhauttavaa sua jeesata. Pelle. No sä teit musta tällaisen pellen. Mä sanan tien Facebookiin poistaa kaikki mun hipsterijutut sieltä. Siitä vaan. Musta tuntuu, että Sanne ei vilkaisekaan enää sun päin. Tai sit vilkuilee vähän enemmän. Se nimittäin pyysi mua Facebookissa kaveriksi.